FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä La Ligassa kamppailu Eurooppa-liigan paikoista kiihtyy. Villarreal kaatoi 28. kierroksen ottelussa Las Palmasin vieraskentällä maaleen 2-0, avausmaalin iski 67. minuutilla Carlos Bacca, Pablo Fornals tarjoili osumaan hyvän pystysyötön, loppulukemat 2-0 kaunisteli lisäajan rangaistuspotkusta Nicola Sansone. Samassa rytäkässä Las Palmasin Alejandro Galvez ajettiin suihkuun suoralla punaisella. Voiton myötä Villarreal nousi sarjassa 44 pisteeseen ja tässä vaiheessa kuudenneksi kisa 5. ja 6. sijan tuovista Eurooppa-liigan paikoista käy kuumana, sillä Sevillalla pisteitä on 45 ja Gironalla 43. Siinä missä Villarreal kisaa paikasta eurokentille, Las Palmasin kilpailu on sävyltään synkempää. Saarelaiset ovat nimittäin tällä hetkellä viimeisen putoajan paikalla, ensimmäinen säilyjä Levante voitti kierroksen ottelunsa ja karkasi La Palmasilta jo 4 pisteen päähän, La Liga 11.3. Espanyol Real Sociedad 2-1, 0-1, 0-1 Villian Jose 41-1-1 Leo Baptistao 51, epäonnistunut RP Gerard Moreno Espanyol 72-2-1 Gerard Moreno 72 Atletico Madridselta Vigo 3-0, 1-0, 1-0 Antoine Griezmannan 44-2-0 Vitolo 56-3-0 Angel Correa 63 Las Palmas Villarreal 0-2, 0-0, 0-1 Carlos Bacca 67, ulosajo Alejandro Galvez Las Palmas 91, 0-2 Nicola Sansone RP 92, Athletic Bilbao Leganes kello 21.45 liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä Tagit Las Palmas.